pall! Come on, Mirko, nii vabalt läheb mööda sust! Seeduga, see on õige, see on õige. Üks mängib, miks sa siit keskele tuled, Gert? Hea Trisu. Lihtne, Keskar. Tubli. Hea töö, Tinis, hästi. Kristjan Rumme jälle. Sööd, muidu väga tubli hoid. Vaita!
työ. Suomi tulee. Veel. Okei työ. Pall! Joo. Vaan ilusti palli, niin mängi. Missä Nievad? Ja työ, ja Lepkonen. Gert Pängä. Kaasa! Ja, tubli, takaisin. Yes, Mikko. Ja, sinne päin. Teiselle puolelle. Nyt Kone vastaiselle juoksu peale sinne. Oi! Ei Kone vastaiselle juoksu. Paljon, Mikko Nees. Jaa, näin. Jep, Mikko. Jep, tubli ole. Gert Nees. Jep, tubli ole. Tubli, Mikko. Fantasi. Mitään. Gert näinkään paljon. Vaata siihen puolelle kaa. Gert. Hyvä. Olette tublit mennä. Ei, tämä niin. Eikö tule? Tästä join. Henri! Kuidas se mängin ei paljon sen tehty? Tubli. Söötuga, jää. Kaasas Mikko, super Mikko. Työ Kristaan, tubli. Ja